CS2 on tullut ulos, joten tässä on nyt video, kun mä ja mun kaverit käydään hommaamassa akuutisti ränkki. Varmaan paskinta gameplaytä, mitä tuut näkemään sun elämässäs, mä vittu lupaa. Pitäis vaan pelaa koko aamu CS, jankki ränkki. Jep, ei se oo kuin 10 peliä. Onks näissä aseissa näissä difficulty? Onko? Oh, lukee niinku... Aa, tai totta. Tässä lukee tietoa, ihan vitusti. Difficulty. Tää on kyllä kirkas tää palatsi. Jep, täällä on ihan vitun kirkas. Tää oikeesti vittu häikäsee tää peli mua. Siistit valot. Jep, tää on vitun liian. Ja tämä klutsa. Stelkkari voi vielä paskoa, se on hyvä tietää. Toi on kyllä paras kun noi nussii noi vitun kissatytöt nyt tuolla ylhäällä. Jep. Toi on ihan vitu hyvä oikeesti, mä oon niin odottanut tätä päivää. Oot sä nähnyt sen game theoryn, että jos kiihottuu, niin sitten ei pelaa niin, tiedäkö, nopeesti, niin sen takia kansi olla seksikkäitä hahmoja aina pelissä. Kun pelaa muita vastaan. Niitä rupee panettaa, niin ne ei osaa pelaa enää. Tästä kans näkee muuten, mitä muut on ostanut tosta buy-menosta. Näkeekö? Juu, kato, siinä on se pisteet. Missä on pisteet? Aa. It's B. One middle. Mä menen tsekkaan. Täällä se on shortissa. Mä osuin siihen aika monta kertaa. Nice. Helppo. Help. Me servattiin ne kaikki tolla runilla. Tuh, pitää kaikki itse tehdä, saatana. Fucking damn mates. Terveisin bottom score. Vittu, jos mä en ois osunut tohon, saatana. Aisin luovikko, mä en lähe tohon. Kitchen. Natti kiitti. Yks sniper nestis. Nyt yks seetä. Yks tossa vitu vasemmalla. Sen pitäis olla se lovia, ja miss niinku vasemmalla? Siellä se oli. Oi what? Vittu mitä helvettiä! Siis se... Mä tein sen 86, mut se niinku tappu mut pelkästään ampumalla ton seinän läpi. Okay. Juu, tässä on kaikki noin boksit ihan vittu puuta. Jotenkin CS2 movement vielä vähän uutta. Jep, tää tuntuu jotenkin niinku painavammalta tää hahmo. Jep. Oho. Jumalauta. Eikö KHG, eikö tässä oo uudelta? Mulla on puolet sun tapoista. Sori, mut mä oon noob. Tää on nyt tää noob vs pro, sori. Plus sulla on ollut tää peli eilisestä asti, mä sain tapas tänään. Niin, mut mä pelaan tätä ekaa kertaa. Mä en... Niin mäkin, mä, siis, mutta... Mä vastis heräsin. Tai tulin, pääsin tätä vastaan. Niin, mut sulla on, se on ollut se pidempään sun koneen, niin sä oot kerennyt, tiiäks, vähän niinku enemmän tottuun siihen, että se peli on sun koneella, tiiäkka. Shortti tänne. Tai se sitten ei tiedä. Sehän siellä pitkällä, ei se siinä oo takana. Ai siellä, olihan se siinä vittu. Ei se auta, kun mennä uuteen vaan. Tää on siiste toi animaatio, tiiäks, tossa hakupalkissa. Ai! Ampuu mua vähän äkäisemminpää. Mister 100 tuntia CSS. Mister 100 tuntia CSS tuli tänne vähän pistele. Näyttää meille noobeille, miten pelataan. Ei voi mitään. Ei vaan osata pelata, tiiäkki. Jep. Ei vaan vittu riitä oikeesti taidot mitenkään tähän vittu. Ei mikä vittu täällä on? Miks mun vessassa joku iso vittu? Mä koitan kusta. Älä tuu tähän mun kirveluun. Mene nyt vittu. Siellä on joku muija vittu. Jumalauta.
Onkohan toi ton auto? Kuka se oli? Where? Toi MVP. vittu mikä kuva? Toi on kyllä joku 40 vitun äijä joku. Ei on sillä enemmän kuvia. Onks tää joku vitun pappa? Sean Walker. Toi on joku vitun pappa. Sean Walker, are you old man? Old man with BMW. Ei se kyllä kuulostaa autolle. Ei oo sen oma auto nois kuvissa. No toi kuulostaa lapselle. Toi on sen faijan auto. Ikkuna. Portti. Mä ammuin sut. Let's just, what? Mä ammuin sut. Mikä sun pitää voida? Mä mietinkin, että ampuuks joku benchiltä. Sä tulit eteen, vittu. Vaijaa. Äijä, mä näen pään, mä klikkaan sitä. The sharpshooter, most sniper kills. Clutch king, most clutch kills. Oh. Äijä klutsas. Meiti klutsas. 7 vielä. Yes! No niin, vittu, let's fucking kata, go, vihdoin hyvä mappi. Kato, toimi, piti vaan olla gaming. Kissa teki. Mitä vittua? No. Mitä? Missä mä oon? Vää! Moi Janttu. Moi. Oh, banaani. Ai että on hieno banaani. Ne on kiinalaisia meidän tiimissä. Ei ne ollut kiinalaisia, ne rakasti animepornoa vaan. Do you like hentai? Yes. Mä sanoin. Mä oon niinku hädin tuskin hereillä vittu kello on 9:30 oikeesti. Mä alettiin pelaa tätä joskus 5:00. Mitä vi? Do you like me? No. Fuck you. I'm floating, guys. Tehkää jotain, tehkää jotain. Joo, vittu heilukaa. Tehkää jotain, heilukaa. Heilukaa vittu. Miks pitää heilua? No niin, let's fucking go. Let's fucking go. Woo! Voin pitkään. The fuck is that? Wait. I have a knife. Wait, don't... Miten toi ei ampunut mua? Mä en edes tajunnut, että siinä on vihu, mut niin mä en ampunut sitä, voi vittu. Do you know where the bomb is? Siinähän se oli, mä löysin sen pommi. Ja mä kuulin tässä, ja missä se oli? Missä vitussa se oli? Eikö täällä oo enää sitä TikTok-toea muuten sitä vitun ristinollaa täällä spawnissa? Ei helvetti, pilalla. Ai niin pitää kattoo tota uutta molotovia. Huhhuh. Jep, ja toi vesi on tolleen tässä molotovissa vitu härskisti. HD-vesi. Hei, tää on muuten meitsin vuonna tehty tää vitun viini. 2001. Oho, 2001. Valkaton klassiko. Siit tietää, että on parhaan vuoden viini. Ja se on 01. Mä oon vihdoin lopettanut sen, että mä en enää alkuun paina B ja sit 5-2, tiiäkö, niin kuin ostais armorit. Mä tein sitä ihan vitun pitkään. Pistolirun ihan ei voi voittaa. Me voitetaan tällä kertaa. Ei voitetakaan. Toi vitun tiimeläinen otti päähän heti. Ja bullseye. They talk about my one taps. I fucking love Joe Biden so much. Joe Biden. All heaven. All? Let's go beaten. All heaven. Vitun alhainen. Ei vitussa oo. Mikä heaveni toi nyt on? I think it's B. Or A. I think it's B or A. Mä veikkaan, että se on ihan oikeessa ja sä oot googly.
Kukli Backman? Titakamäkäväntäps. Tiiäks mä silleen kelasin, että kyllä koirat sais ajaa autoa, kunhan ne on sisäsiistejä. Mikä se on se... Tiedätkö vuohi, mikä aina kävelee unissaan? Mitä vittu se? Mikä se vuohen nimi on, mikä kävelee aina unissaan, tiiäkkö se? Harri... Ei ku joku Matikainen, se milloin se talo? Harri Matikainen. Mikä vittu se oli? Mikä vitu Harri Matikainen? Herra, se on joku Herra Hakkarainen, se oli vittu. Niin, kyllähän sekin vittu ajaa. Miten vitusta ei syö tätä hampparia, mitä helvettiä? Mä katson tuota Herra Hakkaraisen talon nettisivua, tossa on no siellä pienellä tytöllä se on laittanut niinku, työntänyt vaan veitsen hampurilaisen siihen vitun sämpylään ja sit se syö sitä. No niin, meitsi lähtee Vespalmidiin. Keltanen sai hei 20 damagea, tehtiin Molotovilla, se oli sen suurin saavutus tossa matsissa. Kui vitun tiimikaveri vaan kävelee täällä, mene nyt sit ekana kun vittu pidät niin vitusti meteliä, saatana, tömistelet niinku joku vitun... Niin se menee. Oho, tää runkkaa tätä vitun Molotovia, jos rämpyttää. Flashbang pyörii. Toi oli paha. No time. Oh, please, man. Sillä ehkä on aikaa. Yes. Fuck. Mitä? Mä luulin, että se sai sen, kun kuului toi vitu pipipipi. Vittu uutisku, mä olin siis... Mä, se naatti tuli, mä olin sanonut, että okei, shortiski jäi ja vittu takaa, mut... Jep, se yksi äijä vai jäi. Miksi meillä pommi? Oli. Oli. Se, kon. Hiivas kon. Ai saatana. Thank you. No problem. I am blind too, I understand. Ei vittu, miten toi ei muka rikkonut tota? Et oo tosissas! Ai vittu, mitä? Ne katto siis ton vitun B-saitin sen keskipaskan yli. Headhunter, huhhuh. Mikä toi ääni oli? 3 matsia enää. Mä en saavuttanut mitään, tos lukee, että mä olin näkymätön tässä matsissa. Sain vittu 3 tappoa, vittu miksi tää servaa mua näin. Tinkkasi. Tinket one. Oh my god, goddamn! Vittu mitä pelaamista taas, ei helvetti! Nyt meni ihan vituiksi, I fucking exhausted that so hard. En tiedä mikä... Mikä se termi, mitä mun piti käyttää oli, mutta sieltä tuli soosed, vittu. Voi vitun kyllä kävelyanimaatiot oikeesti. Sketch on se beta-pogimina. Hei, äkkiä nyt sieltä tuli Joe Bidenilta invite, kyllä se nyt pitää liittyä, vittu pelaa vähän Joe Bidenin kaa. No äijä vittu blue screen, äijä legit blue screenas. Memory management, sulla on paska muistin, dementinen pappa. Ilmeeni mun piti kuvaa video siitä, kun saadaan rankit, mä just tajusin, mä en enää kuvannut tota vikaa matsia, missä vaiheessa mä oon lopettanut kuvaamisen. Mitä vittua, toi oli ihan vittu hyvä matsi, kun ne rages ja vittu, siellä oli seniilipappa ja kaikkea, voi vittu. Me ollaan pelattu 412 minuuttia, monta tuntia se on.
Mä voin laskea sen teille. Oottakaa. Kiitos Anna. Kiitos. Laskin. 412 jaettuna. 60. 6 tuntia, 6.8. Mitä vittu, melkein 7 tuntia CS:ssä. Haha, you're full of shit. Miks toi ei juokse kanavinkaan, miks toi kuolee? Cheating in beta. Oho! Mä hittasin ihan vitun monta B-hoppia jos putkee. First B-hops of CS2. Orange, don't build. Don't build. Don't be. Go A, don't under, idiot. Mun oli pakko mennä, kun se huutaa. Ai, sorry, I had to go because you were yelling at me. You idiots, Orange, you idiots, don't call me idiot, that is mean. Tää video oli varmaan tässä. Tolleen käytiin hommaamassa ränkki. Ei siinä mennykään kuin joku varmaan 10 tuntia. CS2 on oikeesti aika 5/5. Tätä päivitystä ollaan tarvittu. Ihan pikkusen glitsinen vielä, mutta eiköhän se siitä sitten rupee oikenemaan, että nyt me tarvittais enää se TF2 Source 2 Valve. Missä se on?